Eilen mä olin taas tuolla Liekki Art Housessa Tampereella tekemässä keramiikkaa. Se on ihana tila, siellä on huippuhenkilökunta, siellä on avoinpaja aina joka viikko. Enpä nyt muista ajankohtia, mutta löytyy niitten sieltä Instan sivuilta tai jostain. Niin siellä pääsee tosiaan tekemään ja mä teen näitä koiraveistoksia tai eläinveistoksia. Mä myyn näitä noissa tapahtumissa ja sitten mulla on keskusgalleriassa myynnissä näitä, että sieltä voi pongata, jos kiinnostelee. Ja tästä tuli vähän tällainen vastaheränneen oloinen tai kahvin tarpeessa oloinen koira. Mä tein sille sit vielä kahvia.